En nyt mene lupaamaan mitään. Tai black to black. Black. Joo. Anyway. Heipä hei taas täältä Jimmyn YouTube-videoiden parista. Samsung on nyt tuonut uuden pelikäyttöön tarkoitetun kaarevan näytön markkinoille ja tällä kertaa unboxaamme sen ja kurkkaamme nopeasti hieman millaisia ominaisuuksia tämä kyseinen näyttö pitää sisällään. Ja ruvetaanpa saman tien hommiin. Tuosta kun puukotamme paketin auki, niin, no niin, sieltä löydämme ensi alkuun. Meillä on värikalibrointireportti, näin, jossa meille kerrotaan esimerkiksi tämän näytön color gamut. Lisäksi täällä on muita mittaustuloksia, mitä tämä kyseinen näyttö on saanut näissä mittauksissa, kyllä. Ensi alkuun löydämme jonkinnäköisen kiinnikepalasen. Tämä on ilmeisesti, olisiko seinäkiinnitystä varten tehty pieni palikka. Sitten meillä on täällä virtajohto ja adapteri. Kokoamisohje, siis laatikon purkuohje, jossa on sitten miten avataan laatikkoja ja miten laitetaan näytön jalka kiinni ja näin. Ja koska minä olen mies, niin minähän en sitä lue tietenkään, vaan mennään mututuntumalla. Sitten on energiatodistus tästä kyseisestä näytöstä. Sitten on paketillinen, mistä löytyy Quick Start Setup Guide sekä Manual CD, Warranty, lirpake sekä muita. Tämmönen peruskasa erilaisia lirpakkeita. Lisäksi mukaan tulee HDMI-johto sekä DisplayPort-johto. Sitten, tässä on vielä tällainen. Täältä löytyy tämä on mitä ilmeisemmin tämän kyseisen näytön jalusta. No se nyt vähän. Mitä? No, ilmeisesti. Ja siinä on pienet ruuvit sitten, millä tämän saa todennäköisesti kiinni. Täältä löytyy tasaisen pyöreä jalusta. Pistetään vaikka siksi aikaa tänne hyllylle. Sitten käydään tänne itse näytön pariin. Sieltä, mites tämä? No se nostetaan nämä vain ylös, sitten luovutaan tästä laatikosta nyt näin. Noin. Siinä ei nyt herra jumala uskalla laskea. Tää olisi perhana ollut sittenkin ehkä fiksua jättää taas tuohon alle. Koska kyseessä on kaareva näyttö, niin pidetään tämä kaarevaksi muotoiltu styroksi täällä pohjalla sillä aikaa, kun asennamme tämän näytön jalan tähän. Se nyt vain on käytännöllistä. Täältä lähtee suojat pois ja tämä tulee mitä ilmeisemmin ohjeita lukematta, niin joo, otetaan tästä vaikka sivukuva näkyy sinnekin. Ei otetaan tänne päin, noin. Ei se mahdu, no ihan sama. Ehkä voin kääntää tämän myös näin. Eli tuosta, näin. Sehän meni näppärästi. Sitten isketään täältä ruuvit kiinni. Ehkä ruuvari olisi pirun kätevä. Joten ehkä tässä vaiheessa videota poistun hetkellisesti tästä kuva-alalta sinne eteenpäin. No niin, nyt meille ilmestyi ruuvimeisseli, jolla voin kiristää nyt näppärästi täältä nämä ruuvit. No niin, pistään ruuvari taskuun. Tai ohi taskusta, ihan sama. Siitä, noin, siinä on näyttö. Sellainen sieltä plärähti siihen ruutuun. Muutenhan tämä on suhteellisen pelkistetyn näköinen näyttö, ei mitään turhia krumeluureja. Tosiaan tämä jalka on tämmönen pyörään tasainen jalka, siis jalusta. Itse jalka on muutamasta osasta koostuva. Tässä on korkeuden säätö ja sitten voi näyttöä kallistella ja löytyypä tästä sitten toinen suunta, pivottitoiminto, eli näytön saa pystyyn. Sitten täältä löytyy, onkin hyvä esitellä tässä nyt kun näyttö on niin sanotusti kylelleen. Täällä on 3 namiskaa, millä voi sitten päästä erilaisiin modeihin ja muihin systeemeihin. Ja lisäksi tästä
alta löytyy sitten ledit, mitkä valaisevat sitten työpöytää komeasti siinä pelin tiimellyksessä. Ja täältä takaa sitten löytyvät nämä eri liitokset, vai mitä nämä nyt onkaan. Portit hyvä, käytetään sitä. Sieltä löytyy virta, HDMI, toinen HDMI, DisplayPort, service ja kuuloke. Plugit, mitkä voi sitten tökkiä sinne sisään täysillä. Ja tosiaan tuolta löytyy sitten, otan se zing, on virtanapin paikka. Virtanappihan on tämmönen tattimainen, missä on sitten eri suuntiin ilmeisesti voi mennä valikoissa sitten edes takaisin. Tässä on 4 ilman suuntaa. Nyt teen täällä jo. Joo, anyway. No niin, nyt olemme saaneet tämän näytön sitten käyttökuntoon ja tässä se nyt lepää työpöydällä. Asennusvaiheessa oli hauska pikku yksityiskohta, mikä helpottaa elämää mukavasti. Tätä virta-adapteria, kun yritti tökkiä tuollaiseen tavalliseen virtajohtoon, voi tulla silloin tällöin aina ongelma, että miten tällainen saadaan sinne sopimaan, mutta kuten tästä nyt huomaamme, niin tämä on tällainen kääntyvä pää, joten tämän saa mahtumaan sitten kaikenlaisiin soppeloihin ja rakoihin yllättävänkin ketterästi. No niin, ja nyt sitten käydään tämän näytön ominaisuuksien kimppuun. Otetaan ensimmäiseksi tämä Quantum Dot-teknologia. Normaalistihan näytössä valkoinen väri luodaan sinisillä ledeillä, jonka päällä on keltainen fosforikerros. Ja näin ollen tämä valkoisen sävy ei aina ole se luonnollisin sävy, mutta nyt näiden Quantum-pisteiden ansiosta tähän on saatu muutos. Quantum-pisteethän ovat pienen pieniä pisteitä, ja näiden ollessaan, sanotaan nyt vaikka, ei nyt kosketuksissa, mutta tekemisissä sinisen ledin kanssa, niin nämä tuottavat valoa itsestään. Pienet Quantum-pisteet tuottavat punaista valoa, ei vas kun sinistä valoa, anteeksi. Pienet tuottavat sinistä valoa ja isommat Quantum-pisteet tuottavat punaista valoa. Ja näin ollen saadaan huomattavasti puhtaampi valkoisin sävy aikaiseksi. Näin ollen saadaan myös huomattavasti syvemmät värit aikaiseksi. Ja tosiaan tällähän luvataankin saavan 125% laajempi väriavaruus, mitä normaalisti sRGB:llä saadaan aikaiseksi. Mitä tässä nyt on tullut hieman pelailtua ja katseltua tätä, niin onhan nuo värit perhanan syvät ja kirkkaat ja oikein mukava katsella tällaista värielämystä. No niin, ja seuraavaksi sitten puhutaan tästä kaarevuudesta. Ja kyseessähän on siis tosiaan 1800R kaarevuus. Voi olla terminä ehkä hieman mutta jos nyt näin koitan tässä selittää sen, eli jos näitä näyttöjä nyt laitetaan ympyrään asti, niin tämän ympyrän kehä olisi 1800 milliä, eli 1,8 metriä. Joten tästä tulee tämä 1800R-luku. Ja mitä pienempi luku kyseessä, sitä kaarevampi näyttö on kyseessä. Joten esimerkiksi tämä 1800R on jo melko kaareva näyttö. Sitten voimmekin tutkia tätä seuraavaa, eli tämä on 144 Hz näyttö, joten kuva on perhanan sulavaa näillä hertseillä. Ja mitä tämä sitten, yleensähän näytöt ovat noin 60 hertsiä. Ja tämä nyt huomaa esimerkiksi jo Windows-käytössä, kun hiirtä pyörittelee työpöydällä, niin hiiri on hieman, kursori hyppii, mutta kyllä tässä sitten kun ruvetaan menemään tänne yli 100 ja etenkin 144 Hz, niin näkee jo hiiren liikkeestä, että tämä on todella sulavaa. Tämä samoin myös heijastuu, kun pelataan sitten nopeatempoisia pelejä, vauhdikkaita pelejä, niin onhan se parempi, että tämä näyttö päivittyy huomattavasti useammin. Tämähän on yli tuplasti suurempi luku kuin tämän normaalin näytön, joka tekee tästä kuvasta sitten paljon sulavampaa, mukavampaa katsoa ja vähemmän silmiä rasittavaa. Näytössähän on 1 millisekunnin vasteaika, mikä on perhanan kova luku nyt kaarevalle näytölle. Tämähän siis tarkoittaa sitä, eli nopeassa pelintemmellyksessä, jos tulee nopeita liikahduksia, niin ei jää mitään turhia varjokuvioita, vaan kuva pysyy terävänä ja tarkkana. Sitten löytyy nämä erilaiset valmiit pelitilat, joissa näyttö on kalibroitu tietyille kammatasoille,
kontrastisuhteille ja terävyyksille, jotka ovat sitten optimoitu erilaisille pelityypeille. Ja nämä voidaan sitten vaihtaa suoraan täältä näytön omasta valikosta. Ja täältä voimmekin nyt kurkkailla hieman näitä valikkorakennetta. Täältä löytyy tämmönen virtanamiska, jota painamalla saamme tämän valikon näkyviin. Täältä löytyy sitten erilaiset vaihtoehdot, kuten menu, source, eli mistä lähteestä kuva tulee, virta pois ja silmänsäästömodi. Kyllä. Mutta me olemme nyt kiinnostuneita tuolta itse menusta. Sieltä löytyy nyt menu, mistä voimme sitten säätää kaikenlaisia. Täältä löytyy Picture Mode, kuten näitä nyt äsken mainitsinkin. Täältä löytyy Custom, High Brightness, FPS, RTS, RGB, AOS sekä erilaiset. Eli nämä erilaiset pelitilat ja modeet, mitä voi sitten käyttää tätä näyttöä käyttäessä. Kyllä oli hyvin sanottu. Sitten täällä löytyy refresh rate, eli tämä kuinka monta hertsiä sattuu olemaan sillä hetkellä käytössä. Sitten löytyy erilaiset säädöt, kuten esimerkiksi tämä FreeSync, mikä on sitten mukava ominaisuus AMD-korttien omistajille. Ja näin ollen saadaan nämä kuvan repeily kuriin. Ja sitten löytyy muita Picture modeja ja on-screen displaytä. Ja täältä löytyy Arena Lightning, mistä voisin nyt mainita hieman, eli siis tämä LED tässä näytön alareunassa. Täältä voi ottaa sen joko kokonaan pois päältä tai blinking, että se siinä vilkkuu sitten näytön alareunassa, ja sen lisäksi interaktiivinen, mikä liikkuu sitten musiikin tahdissa. Sellainen se oli tämä Samsungin unboxaus ja pieni esittely, mitä siinä on, mitä se pitää sisällään. Ja eipä tällä kertaa taas sen kummempaa, me palaamme taas ensi kerralla ja kiva, kiitti, hei!